Hei täältä Pikkalasta lumipyryn keskeltä. Voi kun ei jaksaisi odottaa, että pääsee näille treenipaikoille treenaamaan ja näille upeille kentille pelaamaan. Hetki pitää malttaa. Lähden sääs tsekkaamaan Minnie Trope Golf Schoolin sisätreenipaikat. Täällä Espoon Suomenojan Season Golfissa meillä pyörii jo täyttä häkää yksityis- ja ryhmätunnit sekä juniorivalmennus. Toimimme myös Golfpalasen tiloissa Olarissa, joka soveltuu erinomaisesti pienyritystapahtumiin. Ja upea Plaamekaareena tarjoaa meille mahdollisuuden järjestää isompiakin yritystilaisuuksia, muun muassa tykypäivä lajin parissa, lajin tutustumista porukalla, hauskaa pientä kisailua ja asiakaskestitystä. Tervetuloa meidän kanssa oppimaan ja nauttimaan tästä hienosta lajista.